张，哦，张。Shit. Got it. Have you ever had a song written about you? Yes. Several times. That was very quick. That was very, very quick. 先够啦。This is my ultimate. I was just going to say, yeah, how are you doing it? She's so nice. This is awesome. I'm not going to sing a super love song. I'm going to get my face. I'm going to get my face. I'm going to get my nose. I'm going to get my nose. Oh, all right. Of course, we're going to do the big. Of course, me and you, we're going to do the big notes and want to go in our mouth. I don't know how your bap suddenly came out with thousands of times. Yeah, I know. So it's like these, like what I'm wearing today. Literally just covers. But the on stage, they don't move. They're not as big as yours, babe. We're gonna count down from three, and I want you to lose your shit. All right? Here we go, Jesse. You do the countdown because I can't shout and it won't be epic. Okay. Chisels are good. Chisels are great. Chisels make you feel like you just ate. Chisels are cool. Chisels are cool. Chisels. There you go. Yeah. Oh, hang on. Chisels. Oh, hang on. Our excitement right now is. Oh gosh, how did that happen? Oh gosh, so much. All right. Why am I stuck here? Are they? I'm just stupid. No. Well. I'm like yeah. No. Thank you. Ooh. Right, I'm gonna move that just in case we fall over it and we break our necks. I saw Jake here yesterday. You did. Causing mischief. Was he? Causing mischief, he as always. Drunk. He was very drunk last night, calling me at like silly o'clock in the morning. I'm trying to sleep. I have a show tomorrow. He is bonkers, aren't we? We are. We are bonkers. I'm sorry, it's just the way there and I just wanted to touch them. I'm sorry. Okay, later. Okay. So boys, after three, loud and proud, I'd like you to try this for me. And you have to do it because it is my birthday. 1, 2, 3! Yes, you gave me life. And you his friend. Well done, you did it for the boys. Baby, am I your baby? No, I don't know, there are these three codes. Уже съемку выключили. Ха-ха! In fact, mum dancing, I think. He don't give a fuck that lad, does he? Right, that's what I'm just going to employ the George Michael and don't give a fuck. So, I'm going to do more dancing this evening. Will you just humour me? And smile or just give me a nod to go bless next time I do this. Any of you come to the Progress Tour? The biggest cheer of the night, and it was so simple, was this. We should have abandoned all rehearsals and just spent an hour spinning. I'm going to take you back to 2002, right now. This song wasn't written then, but I'm going to take you there anyway. The Road to Mandalay.
Viime viikon vaihteen Eurorockia-lähetys osoitti, ettei suomalaisen rock'n'rollin tarvitse hävetä kovassakaan kansainvälisessä seurassa edellyttäen, että Hanoi-Rocksit lasketaan vielä suomalaisbändiksi, sillä pojathan asuvat Lontoossa ja ovat kaataneet nuorisoa jo kolmessa maanosassa. Parhaimmillaan Hanoit ovat lavalla. Bändi on nimittäin varsin visuaalinen. Homma pelaa paljolti savuilla ja valoilla sekä volyymillä jopa siinä määrin, että sanoma tuppaa murtumaan äänivalvoon. Te olette ainoa todella Junttilan ulkopuolella menestynyt suomalaisbändi. Minkälaisia eväitä tarvitaan, jotta maailmalla menestytään? Sun täytyy olla hyvä, en tahtu koskaan tullut mitään muita hyviä bändejä. Täällä on sellaisia remuja, jotka pitää itseään kovina jäljellä, vaikka ne on täyttä paperi. Sen mielestä on kova rundi, jos se tekee kuukauden rundi. Se ei ole edes koskaan tehnyt 5 kuukauden rundi, että se skulaa joka ilta. Ei täällä ole nuljan heikkoin. Te asut Englannissa ja keikkailette ympäri maapalloa. Missä määrin enää koette olevanne suomalaisia? Siinä en mä koe mitään yhtenäiset. Suomi ei auttanut mua missään maailmassa mitään. Se tuotti vaan vaikeuksia. Mitä kauempana mä oon täältä, sitä parempi fiilis mulla on. On nasta tulla skulamaan faneille, mutta siis mä oon. Tää tuotti vaan kauheasti vaikeuksia, kun me aloitettiin. Halusin mennä ekat keikat, oli täysin tappelua yleisön kanssa. Ja jengi piti meitä huomuna sen näköisenä. Ne osuvat tulla hakkaan meidän sen takia, kun oltiin tämän näköisiä. Mut me tiedettiin, että tää on niin paljon kovempi juttu kuin niiden tyhmät junttisäpinät. Minkälainen suhde teillä on Suomeen? Se on se, että tulee tänne keikolle, meillä on fänit täällä, me tiketään soittaa. Meillä on vanhemmat täällä, se on kaikki. Ehkä se merkitsee paljon niin silloin, että jos sä oot syntynyt tässä maassa. Se on nasta tulla aina käymään täällä tapaa, niin kuin soittaa fänejä ja tapaa vanhemmat ja vanhoja frendejä, mutta ei se muuten. Ennemmin mä asun Lontossa. Pystyis kuvittelemaan, että mä muuttaisin takas Suomeen asuminen. Silloin kun mä asun täällä, niin mä en pystynyt kävellä kadulla, kun jengi on maassa. Jengi on täällä niin ahdas mielessä. Mä en tajua miksi. Mä uskon, että yksi on, että täällä on niin kylmät pitkät talvet. Sitten kesällä jengi muuttuu täällä täysin, on paljon avoimempia. Mutta vaikuttaa siltä, että kaikissa maissa, missä on tällaiset kylmät talvet, että jengi on aika ahdas mielessä. Sama niin kuin Pohjois-Jenkeissä, Kanadassa. Niin kuin Upstate New Yorkissa. Se on aika paljon ihmismielistä. Rock'n'rollin piirissä Hanoi-Rocksit edustavat raikasta elinvoimaa ja ilmiömäistä lahjakkuutta. Ei siis mikään ihme, että Hanoit noteerattiin englantilaisen Sounds-musiikkilehden lukijäänestyksessä maailman toiseksi parhaaksi rock-yhtyeksi. Kundeilla menee siis lujaa, mutta meneekö heillä ehkä liiankin lujaa, sillä esimerkiksi bändin rumpalin kohtaloksihan koitui ylinopeus. Tämä on kiihkeä elämä siinä mielessä, että sä joudut matkustamaan joka päivä ja niin edelleen. Sulla on paljon enemmän mahdollisuuksia joutua onnettomuuksiin kuin normaalin ihmisiin. Että kyllä se on paljon kiihkeämpää kuin normaali elämä. Mutta en ole koskaan edes tuntenut normaali elämä, en ole koskaan tehnyt normaali duuni. Rock'n'rollilla ei ole mitään tekemistä alkuun ja seksiä huumorin kanssa. Se on muuta, se on lehtimielestä ja muiden tyyppien keksimän juttu. Rock'n'rollilla, seksillä, huumeilla ja alkoholilla ei ole mitään yhteistä. Eli keikan vetäminen, se on niin suuri prosessi, että siinä ei voi kännissä olla. Et sä kännissä voi olla, kun sä skulat. Et sä rundat, niin kuin me tunnetaan joka ilta keikkuin, et sä pystyy vetämään. Kuukauden jälkeen, et sä pystyy vetämään sellaista. Nee, et sä pystyy tekemään kaikki, jos mä mukaan keikka, niin ei se tuo ainoastaan meille yleisölle huono fiilis, se tuo kaikille huono fiilis. Ei me voida mokata, ei me ole varaa mokata, ei kellään tämän vilossa. Se on niin monta ihmistä niin kuin tekemässä tätä juttua, että se on, kaikki paljon tekee paransa, että se on niin semmoinen letdown tyypillinen, että sä voit tehdä sellaista mokaa, koska kaikki paljon, kaikki meet, kaikki niin kuin pelin siinä.
Entä sen jälkeen, kun tämä duuni ei kiinnosta, mitä sitten? Mitä mä sen jälkeen teen vaan? Mä menin persettä Amsterdamissa. Entä Mike? Sama. Mitä sä tässä myydään molemmat persettä Amsterdamissa? En mä oon kyllä kuulta, mitä muuta tekisi. Joo, mutta ilmeisesti tässä kuitenkin tämän menestyksen myötä teillä on myöskin fyrkkaa siunantunut sen verran, että ei ihan heti tarvitse alkaa miettiä, mitä tekee. Mulla on täällä lompakossa 30 tonnia. Mitä vaikka 30 tonnia päällä liiput? Jos mä löydän jotain, missä mä diggaan, niin mä ostan sen. Mulla on sen verran, että mä tuun toimeen. Se on jo tarpeeksi. No, mitä te suhtaudutte politiikkaan? No mä tsiikan, mitä tapahtuu. Mun mielestä Suomen presidentti on kaunis tytär. Mä saadaan tulla moikkaan, se on tervetullut koska vaan. Mut ilman aviomiestä mä kuunnitsen minun naimisen.